Hyvää aamupäivää kaikille ja kiitos kutsusta päästä puhumaan tänne hieman nuorista ja liikenteestä. Mun taustastani sen verran, että tosiaan tulen Trafista. Siellä pääsääntöisesti työskentelen tutkimus- ja kehittämishankkeiden kanssa ja tieliikenneturvallisuuden kanssa. Sen lisäksi toimin myöskin Uudenmaan liikenneonnettomuuksien tutkijalautakunnan käyttäytymistieden jäsenenä, eli olen mukana käytännön liikenneonnettomuuksien tutkinnassa ihan sieltä kolaripaikalta sitten aina omaisten ja onnettomuuksissa mukana olleiden haastatteluihin, eli tämmöistä käytännön kokemusta myöskin on siitä, että mistä tuolla liikenteessä on kyse ja minkälaisia nämä onnettomuudet on. Katsotaan ensin muutamia, tai oikeastaan mulla tämä esitys koostuu aika paljon graafeista, mutta käyn niitä sitten vähän läpi, että mitä siellä taustoista löytyy. Tässä onkin jo kuultu vähän tästä, että näistä tieliikenteessä kuolleista nuorista, eli pääasiassa, tai esitykseni pääasiassa kertoo siis 10-24-vuotiaista, eli tämä ihan nuorin ryhmä on nyt jätetty tästä pois. Mutta kuten me nähdään tuolta vuodesta 2000 lähtien, niin kokonaisuudessahan tosiaan liikenneturvallisuus on mennyt eteenpäin kaikkien ikäryhmien osalta. Erityistä pudotusta siellä on ollut tässä 18-20-vuotiaissa ja sitten myöskin, kuten nähdään, tämä 15-17-vuotiaat, eli niin sanotusti tässä mopo- ja kevytmoottoripyörä iässä olevien nuorten kuolemien osalta. Ja siellä tosiaan yhtenä varmasti niin vaikuttavana tekijä on ollut mopokorttiuudistus, jossa tämmöistä ajo-opetusta laitettiin siihen opetussuunnitelmaan mukaan. Myöskin totta kai altistus on vähentynyt sitä kautta, että mopoilu on vähentynyt kaiken kaikkiaan viime vuosina. Osana varmasti myöskin se, että siinähän se hinta nousi jonkun verran, mutta että sillä opetusuudistuksella on myöskin osoitettu tutkimusten mukaan olevan vaikutusta. Se, minkä takia tuolla nyt näkyy ikään kuin hyvää kehitystä tässä 18-20-vuotiaiden liikennekuolemissa, niin siinä varmasti on takana myöskin sellaiset tekijät, että jonkin verran ajokorttien suorittaminen on vähentynyt, eli taas se altistus on vähäisempää, mutta myöskin sellainen asia, että väistämättä kun aletaan olla vuodessa 2000-luvun tällä puolella, niin nuorten onnettomuuksissa, että minkälaisilla autoilla siellä nuoret ajaa, niin siellä tulee väistämättä jo turvallisempia autoja myöskin nuorten käyttöön, millä on vaikutusta. Ei pelkästään siihen, että ikään kuin riskinotto saattaisi olla hankalampaa, että siellä on aktiivisia turvajärjestelmiä ja tämän tyyppisiä, mutta autojen turvallisuus, siis passiivinen turvallisuus on parantunut myöskin, eli se saattaa olla yhtenä tekijänä myöskin tuossa graafissa. Sitten jos katsotaan ihan pikkusen tarkemmin näitä kuolemaan johtaneita onnettomuuksia. Tässä on nyt tutkijalautakuntien aineisto tuolta Onnettomuustietoinstituutista vuosilta 2010-2014 ja 18-24-vuotiaat nuoret. Täällä kun katsotaan, minkälaisissa autoissa siellä on sitten kuoltu, niin henkilöautojen keski-ikä on tuossa 15 vuoden hujakoissa. Ja vähintään 15-vuotiaita autoja, niin siellä on 48% mies kuljettajista tai siinä, että joka on siis kuollut ollut sen ikäisessä autossa. Eli todella vanhoilla autoilla nuoret ajaa ja joutuu näihin onnettomuuksiin. Suomessa autojen ajoneuvokannan keski-ikä henkilöautoissa on tuommoinen 11,5 vuotta suurin piirtein, kun EU-keskiarvo on siinä 8-9 vuotta. Että kyllä suomalaiset kaiken kaikkiaan ajaa vähän vanhemmilla autoilla. Tietenkin täällä nyt sitten kiinnittää huomiota tämmöiset yksityiskohdat, kun että takavetoisia autoja on jonkun verran näissä onnettomuuksissa löytyy. Sitten myöskin tätä riskinottoa. Jos ajatellaan, että 18-24-vuotiaista miehistä siellä vähintään 0,5 promillen humalassa on ollut 40% näistä henkilöistä, kuljettajista siis. Se on hurja määrä. Tällä hetkellä kaikissa kuolemaan johtaneissa tieliikenneonnettomuuksissa mennään suurin piirtein joka viidennessä 20-25% siinä välillä, kuinka paljon on siis alkoholi mukana onnettomuuksissa. Nousevana myöskin näissä kuolemaan johtaneissa, kuten kaikessa niin kuin päihdepuolessa tuolla liikenteessä, niin näkyy myöskin huumeet mukana ja sekakäyttö. Ylinopeutta ajetaan aika lailla. Siellä on nopeus mukana vähintään 10 kilsaa tunnissa, ja näin niin kuin näitä tilastojen taustoja, kun sen verran tunnen, niin tuo 10 kilometriä tunnissa on kyllä todella vähäinen ylinopeus, mitä tässä on, että siellä on hurjia nopeuksia.
huomattavalla osalla, myöskin kun miettii sitä, että missä vaiheessa pitäisi jo puuttua, on aikaisempia liikennerikkomuksia. Jonkinnäköinen sakko on tullut jo liki 70% näistä mieskuljettajista. Ja sitten kun katsotaan tätä naisten ryhmää, niin erot näkyy tässäkin toki sukupuolten välillä. Jonkun verran näissä onnettomuuksissa on myöskin mukana itsemurhatapauksia, eli aika tyypillisiä tämmöisiä nuorten tieliikenteessä tapahtuvia itsemurhia on tällaiset äkkipikaistuksissa tehdyt tyttöystävä jätti tyyppiset tapaukset, jotka on hyvin surullisia ja niihin on toki vaikea puuttua, mutta että sitä puolta pitäisi jollakin tavalla myöskin kehittää. Sitten jos katsotaan loukkaantuneita, täällä nähdään 15-17-vuotiailla aika hyvä pudotus tässä, ja kyllä tässä se mopoilun määrän väheneminen ja mopo-opetuksen lisääntyminen varmasti näkyy tuossa graafin taustalla. Kaiken kaikkiaan, niin kuin nähdään, niin kaikissa ikäryhmissähän nämä loukkaantumiset ovat vähentyneet. Sitten jos katsotaan yksi kuva tämmöistä kansainvälistä vertailua, tässä pyydän kiinnittämään huomioon, että vuosi on 2012, että ollaan niin kuin pikkusen vanhassa kuvassa. Mutta kuten nähdään, niin Suomi verrattuna tällaisiin parhaisiin liikenneturvallisuusmaihin, joissa tässä nyt on nostettu kolme esiin, niin Suomen tilanne eri ikäryhmien vertailussa ei ole mitenkään hirveän mairitteleva, eli melkein joka kohdassa ollaan niin kuin jäljessä tässä. Ja erityisesti tuossa 18-24-vuotiaissakin tämä ero näkyy. Mikä tässä sitten voi olla taustalla? Totta kai, jos ajatellaan Alankomaita ja UK:ta, niin siellä tietenkin vähän erilainen tämä kaupunkirakenne ja koko maan se rakenne on erilainen, ja liikkumistavat ja kulkumuodot ovat varmasti erilaisia. Suomi on hieman omanlaisen samaa, mutta osittain samankaltainen Ruotsin kanssa, ja silti ero on aika huomattava tässä, ja tämä perustuu yhteen tutkimukseen, jota tuolla VTT:llä tehtiin, näitä vertailua tehtiin, niin kyllä siellä esimerkiksi todettiin sellainen asia, että Suomessa näitä maanteitä, kun ei ole eroteltu ajokaistoja toisistaan, ja myöskin sitten ihan taustatekijänä se, että Suomessa ajetaan enemmän, eli suoritetta on enemmän nimenomaan henkilöautoliikenteessä kuin näissä muissa maissa, eli silloin se altistus aiheuttaa totta kai myöskin sitä onnettomuuksien lisäystä. No sitten katsotaan tässä kuvaa, jossa kerrotaan vähän siitä, että millä tavalla nuoret sitten liikkuvat. Tässä on yhdistetty vähän aineistoja. Tässä on henkilöliikennetutkimus pohjalla, joka tänä vuonna päivitetään. Sitä päivitystä odotetaan kyllä innolla, että saadaan käsitystä suomalaisten liikkumistottumuksista. Mutta tässä näkyy se, että jos ajatellaan, että 12-vuotiaat tai tämmöiset alle mopo-ikäiset vielä liikkuvat paljolti henkilöautojen matkustajina täällä kyydissä. Sitten kun itsenäisyys alkaa lisääntyä, siellä tulee enemmän joukkoliikenteen käyttöä, ja totta kai näkyy tämä mopojen ja mopoautojen osuus täällä, ja sitten siirrytäänkin jo sujuvasti henkilöauton kuljettajaksi, eli tässä näkyy vähän sitä, että miten nuoret tosiaan liikkuvat. Polkupyöräily täällä vähenee koko ajan, ja tällä tavalla, että kun mietitään tämmöistä kansanterveydellistäkin puolta, niin toki siihenkin pitäisi kiinnittää huomiota. Mutta sitten jos katsotaan sitä, että millä tavalla nämä sitten jakaantuvat, nämä liikennekuolemat eri tienkäyttäjäryhmiin, niin täällä tosiaan näkyy valitettavasti totta kai, mopoilu tulee täällä esiin ja samoin moottoripyöräily, tässä toki kevyt moottoripyörät sitten tällä ikäryhmällä. Ja henkilöauton kuljettajana menehdytään sitten tuossa vähän vanhemmalla iällä. Paljon puhetta viime vuosina on ollut myöskin tästä mopoautoilusta, ja kaiken kaikkiaan onnettomuudet sillä puolella ovat olleet lieviä. Ne on lieviä verrattuna mopoiluun, koska siinä tietenkään sillä tavalla kaatumisia ei tapahdu. Ja se oikeastaan, että aika onneksi aika vähän kuolemia on tapahtunut mopoauto-onnettomuuksissa, niin siinä on muutamia tekijöitä. Suurin osa tietenkin mopoautoista liikkuu alhaisten nopeusrajoitusten alueella, eli taajamissa, mikä osaltaan suojaa sitä. Toki mopoautojen niin kuin tämmöiset turvarakenteet tai jotkut ei missään nimessä ole verrattavissa pieniin henkilöautoihin, eli siinä mielessä niin kuin
saattaa olla, että on jonkun verran vammautumisia tullut, mutta onneksi kohtalaisen lieviä. Tällä hetkellä Suomessa on noin 9000 mopoautoa käytössä. Sitten jos vielä katsotaan tienkäyttäjäryhmittäin näitä loukkaantumisia, niin tässä näkyy eri ikäisillä. Nuoremmassa ikäryhmässä näkyy polkupyörät, sitten nousee huomattavasti tietenkin mopoilu ja tämä henkilöautoliikenne sitten vanhemmissa, niin kuin totta kai luonnollista on. Tässä graafissa mä haluaisin sen verran pysähtyä ja puhua tästä tilastointiasiasta, johon jo tässä aikaisemminkin viitattiin. Nähdään täällä nämä, esimerkiksi tämä oranssi osuus tätä pylvästä, eli nämä pyöräilyonnettomuudet. Tämän tilaston lähde on siis Tilastokeskus, tai tämän kuvan lähde on Tilastokeskus, jossa tilastoidaan kaikki poliisin tietoon tulleet liikenneonnettomuudet, kuolemat ja loukkaantumiseen johtaneet. Ja erityisesti loukkaantumiseen johtaneissa onnettomuuksissa on todettu eri selvityksissä, että nimenomaan pyöräilyyn ja myös mopoiluun liittyvät onnettomuudet on erittäin aliedustettuina tässä virallisessa tilastossa, johtuen siis siitä, että poliisi ei mene paikalle hyvinkään useaan polkupyöräonnettomuuteen. Jos ajatellaan, että polkupyöräilijä kaatuu itsekseen jossain ja siitä joutuu sairaalaan, niin siellä ei välttämättä käy poliisi paikalla. Jonkinlaisen kuvan tästä peitto-ongelmasta tässä tilastossa antaa se, että jos ajatellaan kaiken ikäisiä, siis puhutaan nyt kaikista loukkaantumisista, että jos Tilastokeskuksen tietoon tulee noin 7000 onnettomuutta vuodessa, joka kattaa siis kaikki tienkäyttäjäryhmät, autoilijat, pyöräilijät ja näin, noin 7000, niin Tapaturmavakuutuslaitos ylläpitää työmatkapyöräilyssä tapahtuneiden onnettomuuksien tilastoa, ja heille ilmoitetaan pelkästään työmatkapyöräilyn pyöräilytapaturmia vuodessa noin 5000. Tämä kertoo jo siitä, kuinka aliedustettuna pyöräilyonnettomuudet on näissä virallisissa tilastoissa, ja se on yksi sellainen, minkä eteen halutaan tehdä myöskin Trafissa töitä, että näitä tietoja näistä lievemmistä onnettomuuksista, joissa ei poliisi käy paikalla, tulisi myöskin julkiseen keskusteluun, ja sitä kautta toimenpiteiden suuntaaminen olisi tehokkaampaa. Sitten minulla on viimeisenä kalvona tässä oikeastaan tämmöinen ajatuksia siitä, että mitä sitten tehdä, jotta nuorten toiminta tuolla liikenteessä olisi turvallisempaa. Nuoret kun liikkuvat paljon pyörällä, jalan ja mopoilla, niin liikenneympäristön parantaminen, se pitäisi lähteä myöskin näistä ikään kuin heikommassa asemassa olevista tienkäyttäjistä, eikä tietenkään pelkästään autoilun kannalta. Paljonhan on tehty ja pyöräilyä on kehitetty niin kuin kaupunkialueilla, on hyviä esimerkkejä siitä, mutta että edelleen on aika paljon töitä tehtävissä siinä. Samoin myöskin vastuuta eri tienkäyttäjäryhmille niistä omien sääntöjen tuntemuksesta ja noudattamisesta. Sitten totta kai turvalaitteiden käyttäminen, kypärän käyttäminen, niin kuin tiedetään yläasteelle siirryttäessä kypärän käyttö, liikenneturvankin selvitysten mukaan, niin romahtaa aika paljon ja selvästi. Ja siinä on sellainen paikka, että en tiedä mikä kikka kolmonen siinä voisi olla, että nykyään kaikki käyttää laskettelurinteessä kypärää, se on ihan selvä juttu, mutta että pyöräillessä siinä on kynnys sitten aika paljon korkeampi. Ja tieliikenteessä totta kai. Tässä myöskin niin kuin, en tiedä onko tutkimuksia en tiedä, mutta että onko sitten esimerkiksi turvavyön tai turvalaitteiden käyttö lasten osalta, niin minkälaisia eroja esimerkiksi eri niin kuin kulttuuriryhmien kanssa siinä on, mutta että se on ehkä yksi sellainen kohta, mihin kannattaa totta kai vielä kiinnittää enemmän huomiota, ja että myöskin lyhyillä matkoilla jaksettaisiin lapset laittaa turvaistuimiin. Sitten joukkoliikenteen käytön edistäminen totta kai on, joukkoliikenteessä liikkuminen on turvallisempaa, sen edistäminen, se, miten se huomioidaan sitten koko maan kattavasti eri alueilla, haja-asutusalueilla, onkin jo ihan toisenlainen ongelma ja haaste. Sitten ihan tämmöinen perusasia, ikään kuin koko aika tämmöistä liikenneturvallisuuskehitystä tulee, ei nyt voi sanoa ilmaiseksi, mutta sitä kautta, että ajoneuvokanta uudistuu pikkuhiljaa koko ajan. Myöskin nuorille tulee käyttöön uudempia ajoneuvoja, joissa passiivinen ja aktiivinen turvallisuus ovat kehittyneet ja erilaiset kuljettaja-avustavat järjestelmät siellä vähän
antavat anteeksi ja korjaavat kuljettajan tekemiä virheitä. Sillä on aika iso merkitys tulevienkin vuosien aikana tieliikenneturvallisuuden parantamisessa. Eikä vähäisempänä, missä tänäänkin ollaan jo vähän kuultu, että tämmöinen niin vanhempien vastuu ja vanhempien kiinnostus siihen, mitä lapset tekevät, miten he liikkuvat. Ikään kuin semmoinen huolenpidon ja välittämisen osoittaminen on totta kai ihan ensiarvoisen tärkeää. Ja sitten oikeastaan tälle niin kuin kuulijakunnalle me monet ollaan mukana tämmöisessä valistustoiminnassa ja tietojen tuottamisessa, niin tällainen elämänmittainen liikennekasvatus on, joka lähtee sieltä neuvolasta ja vanhemmille siellä annettavasta materiaalista päiväkotiin. Koulun uusi opetussuunnitelma ottaa aika hyvin huomioon myöskin liikenneturvallisuuspuolta. Sitten tullaan autokouluun, puolustusvoimissa käy aika suuri joukko ikäluokista aina ja siitä edespäin. Niin tätä ei tietenkään voi väheksyä ja tämä nimenomaan tarvitsee moninaista ja poikkihallinnollista yhteistyötä. Näin, kiitoksia.